Hyvää huomenta ja tervetuloa Ykkösaamuun eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho. Hyvää huomenta ja kiitoksia. Turkki on tällä viikolla kertonut, että se voi käsitellä Suomen ja Ruotsin NATO-hakemuksien ratifioinnit eri aikaan. Miten tämä on muuttanut aiempaa NATO-kuviota? Oma tulkintani on se, että Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyysprosessien samanaikaisuutta ei kenties pidetä muualla maailmassa aivan yhtä ensiarvoisen tärkeänä kysymyksenä kuin Suomessa. Täällä siitä on tullut ehkä jopa vähän kokoaan suurempi kysymys. Ja se, että miksi se on niin sensitiivinen ja tärkeä asia monille suomalaisille, ei ehkä niinkään liity turvallisuuspolitiikkaan, vaan pikemminkin identiteettipolitiikkaan. Ollaan huolissaan siitä, että vaikuttaako tämä Suomen ja Ruotsin historiallisesti läheisiin suhteisiin, kahdenvälisiin suhteisiin. Heikentääkö tämä jollain tavalla Suomen identiteettiä pohjoismaisena valtiona ja näin edelleen. Miten te vastaatte näihin kysymyksiin? Näkisin, että NATO-jäsenyydessä on ennen kaikkea kysymys sekä Suomen kansallisesta turvallisuudesta että Euroopan kollektiivisesta turvallisuudesta sotilaallisia uhkia vastaan. Ja perinteisiä sotilaallisia uhkia Euroopassa on tällä hetkellä yksi, ja sen nimi on Venäjä. Vaikka meidän toiveemme on tietenkin se, että Suomi ja Ruotsi liittyisivät mahdollisimman nopeasti NATOon, ja uskon, että se palvelee sekä meidän omaa turvallisuuttamme että Euroopan turvallisuutta laajemmin, että kumpikin maa kuuluu NATOon, niin samalla pitää kyllä realistisesti muistaa se, että Suomen ja Ruotsin asemat eivät ole täysin identtisiä. Suomella on 1300 kuuluisaa kilometriä yhteistä rajaa Venäjän kanssa. Ruotsilla taas on kaikissa tilanteissa Suomi itsensä ja Venäjän välissä. Ja ehkä tätä asiaa kannattaisi lähestyä kysymällä, että jos tällainen skenaario toteutuisi, jossa ainoastaan Suomen jäsenyys ratifioidaan, mutta Ruotsin ei, niin palvelisiko todella edes Ruotsin turvallisuutta se, että Suomi jäisi mieluummin Ruotsin kanssa NATOn ulkopuolelle odottamaan, kuin se, että Suomi, joka siis sijaitsee Ruotsin ja Venäjän välissä, kuuluisi NATOon. Eli siis Ruotsinkin etu olisi se, että Suomesta tulisi NATOn jäsen vaikka eri aikaan kuin Ruotsi. Näinkö ajattelette? No meidän yhteinen etumme on se, että kumpikin maa kuuluu NATOon. Sillä on tietysti esimerkiksi puolustussuunnittelun kannalta merkitystä. Toisaalta täytyy muistaa se, että Suomi ja Ruotsi tekevät jo nyt erittäin läheistä kahdenvälistä yhteistyötä, ja Ruotsi tekee erittäin läheistä puolustusyhteistyötä esimerkiksi Ison-Britannian ja Yhdysvaltain kanssa lainkaan sen häiritsemättä, että nämä maat kuuluvat NATOon, mutta Ruotsi ei kuulu. Mielestäni näitä ongelmia on suuresti liioiteltu. Mutta siis sitä mieltä kuitenkin, että siis on Ruotsin etu, että Suomesta tulee NATOn jäsen vaikka ennen Ruotsia? Vastatakseni kysymykseen, Ruotsin ja Suomen etu on se, että me kumpikin kuulumme NATOon, mutta näkisin, että toiseksi paras vaihtoehto Ruotsinkin turvallisuuden kannalta on se, että edes Suomi kuuluu NATOon. Ovatko Suomen ja Ruotsin NATO-tiet nyt eriytyneet? No sanotaan, että se epätodennäköinen skenaario, että ainoastaan toinen maa liittyisi tällä erää NATOon, niin se on ehkä muuttunut hiukan vähemmän epätodennäköiseksi, ainakin jos voidaan päätellä jotain niistä puheenvuoroista, joita kuulemme niistä maista, joiden käsissä tämä aikataulu nyt tällä hetkellä on, eli Turkista ja Unkarista. No Unkarista nyt ei toistaiseksi ole kuulunut juuri mitään, mutta Turkkiin lähinnä viittaan. Turkin ulkoministeri Mevlut Cavusoglu tapasi ulkoministerikokouksessa myös suomalaisia. Ja hän sanoi, että tästä eritahtisuusasiasta on asianomaisten maiden kanssa keskusteltu. Mitä te tiedätte näistä keskusteluista? No tämä on tietenkin sitten kysymys, joka pitäisi esittää niille, jotka näitä keskusteluja ovat
käyneet, en pysty kommentoimaan valtiojohdon puolesta näitä asioita. Pitäisikö UaV:lle kertoa näistä keskusteluista? No uskon, että hallitus, joka toimii eduskunnan luottamuksen varassa, varmasti huolehtii siitä, että parlamentaarinen kontrolli toteutuu ja sieltä kerrotaan meille kaikki se, mikä sieltä kuuluu meille kertoa. Presidentin kanssa käymme sitten epävirallisesti säännöllisen epäsäännöllisiä keskusteluja, siis ulkoasiainvaliokunta, jotka ovat hyvin informatiivisia, mutta kuten sanottua, minä en missään tapauksessa ole paras henkilö vastaamaan siihen, että minkälaisia keskusteluja ulkoministeriön ja turkkilaisten tai toisaalta tasavallan presidentin ja turkkilaisten välillä on käyty. Mutta UaV:tä on mielestäni riittävästi informoitu. No me tiedämme sen, mikä meille kerrotaan. On tietysti hyvin vaikea arvioida sitä, että olisiko jotain muuta, mitä meille ei ole kerrottu, joten en pysty vastaamaan tähän kysymykseen. Okei, se oli tyhmä kysymys. Mutta olisiko pitänyt kertoa, jos tämmöisiä keskusteluja todella on käyty, ja kun on käyty, niin kuin Cavusoglu sanoo. Hän sanoi sen, se oli meillä uutisissa ihan sanatarkasti, että asianomaisten maiden kanssa aiheesta on puhuttu. Minun käsittääkseni se viesti, joka Turkista tulee Suomeen, vaihtelee hiukan päivän ja viikon mukaan. Ja se vaihtelee hiukan sen mukaan, käydäänkö keskustelua Çavuşoğlu'n johtaman ulkoministeriön vai sitten presidentti Erdoganin toimiston välillä. Ja voi olla täysin tarkoituksellista, että sieltä lähetetään keskenään jossain määrin ristiriitaisia viestejä ja katsellaan, että miten niihin reagoidaan. Monethan ovat olleet Suomessa ja Ruotsissa huolissaan juuri siitä, että nämä Turkin tekemät puoliviralliset tai epäviralliset avaukset Suomen mahdollisesti nopeammasta prosessista ovat ehkä jonkinlaisia koepalloja tai niillä halutaan luoda jonkinlaista railua ja eripuraa Naton sisälle tai Suomen ja Ruotsin välille. Tässä on hyvin paljon tulkitsemista näissä puheenvuoroissa. Niissä on todella tulkitsemista. Katsotaan nyt yksi puheenvuoro, ja se oli tämä tiistainen Naton pääsihteeri Jens Stoltenbergin puheenvuoro, kun hän sanoi, että Naton viesti, tai hän ilmitoi Naton viestin vähän eri tavalla. Katsotaan, mitä hän sanoi. So the main question is not whether Finland and Sweden are ratified together. The main question is that they are both ratified as full members as soon as possible. And I'm confident that both will be full members, and I'm working hard to get both ratified as soon as possible. Thank you. No tulkintoja riittää ja kommenttejakin riittää. Eriaikaisuuteen viittasi ensimmäisen kerran, itse asiassa te olette kyllä puhunut tästä aikaisemminkin, että NATO-jäsenhakemukset ovat erillisiä, mutta ulkoministeri Pekka Haavisto viittasi tähän tammikuun 24. päivä Ylen aamussa ja siitä vähän ruotsalaiset hermostuivat. No Niinistö arvioi tämän Stoltenbergin sanomisen perusteella, että NATO-viesti on muuttunut. Eilen hän sanoi, että vain Turkin kädessä on, mitä Turkki tekee, ja tavoitteena on yhtäaikainen jäsenyys Ruotsin ja Suomen kanssa, ja te todella olette itse puhunut siitä, että hakemukset ovat erilliset. Mikä tässä on oikea viesti ja kenelle tarkoitettu, kun on vähän ristiriitaista? Ymmärrän sen, että miksi päätöksentekijät yrittävät puhua kieli keskellä suuta. Myönnän, että itse en aina sitä tee. Ehkä pitäisi enemmän harrastaa sitä. Se syy tähän varovaiseen kielenkäyttöön ja sanojen asetteluun on tietenkin se, että jos Suomi tarttuisi äänekkäästi Turkin esittämiin vihjauksiin siitä, että Suomen ratifiointi voitaisiin hoitaa aikaisemmin, niin tämä helposti tulkittaisiin Turkissa niin, että me pyydämme nyt Turkkia tekemään sen, eriyttämään Suomen ja Ruotsin jäsenyysprosessin. Ja Ruotsissa pelätään aivan samaa asiaa. Se, että miksi retoriikka muuttuu, minkä takia nyt ei puhuta enää niinkään yhtä jalkaa kulkemisesta tai käsikädessä kulkemisesta, vaan pikemminkin niin nopeasta kulkemisesta kuin mahdollista ja yhteisymmärryksessä kulkemisesta, johtuu varmaankin siitä, että halutaan
hienovaraisesti valmistella yleistä mielipidettä sekä Suomessa että Ruotsissa, sekä kansalaisten että median että päättäjien keskuudessa siihen mahdollisuuteen, että me joutuisimme sen tilanteen eteen, jossa meidän on reagoitava, jos Turkki ja Unkari ratifioisivat Suomen jäsenyyden, mutta eivät Ruotsin jäsenyyttä. Kyllähän meillä pitää ainakin keskenämme olla pohdittuna ja keskusteltuna se, että miten siinä tilanteessa toimitaan. Ja tasavallan presidentti on nyt lausunut sen asian tiimoilta varsin selkeän kannan. Ja näinhän tämä valtiosääntö oikeudellisestikin menee, että nyt kun eduskunta todennäköisesti tulevien viikkojen aikana hoitaa NATO-jäsenyyteen liittyvän lainsäädännön Suomessa valmiiksi, niin sen jälkeen asia on poliittisen harkinnan osalta taputeltu Suomessa. Sen jälkeen valtioneuvostolla ja tasavallan presidentillä on lähinnä toimeenpaneva rooli. Niiden tehtävä on panna toimeen eduskunnan tekemä päätös Suomen liittymisestä NATOon, ja siinä ei sitten enää ole kovin paljon tilaa poliittiselle harkinnalle tai viivyttelylle poliittisin perustein. Puhutaan tästä UaV-mietinnöstä kohta ja vielä Niinistöstäkin, mutta palataan hetkeksi vielä Turkkiin. Kun tämä nyt on mennyt näin, että ei puhuta enää siitä samatahtisuudesta, vaan nopeudesta, niin minkälainen kaupankäyntikuvio tässä on nyt niin kuin Turkin näkökulmasta ollut? Voiko ajatella esimerkiksi niin, että Turkki on ensiksi ikään kuin myynyt tätä mahdollista ratifiointiaan yhdessä köntässä kahdelle maalle ja nyt palastelee ja myy samat asiat uudestaan ensin Suomen kautta ja sitten Ruotsin kautta, tai pyrkii saamaan hyötyä? Kaikki vastaukset tähän kysymykseen ovat puhdasta spekulaatiota. Sitä on politiikka ja politiikan journalismi. Nyt pyydetään ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan valistunutta arviota. On esitetty sellaisia huolia, että jos Turkin tekemistä positiivisista avauksista innostutaan kovin äänekkäästi ja näkyvästi täällä, niin se saattaa nostaa Turkin vaatimaa hintaa, jos Turkki näkee, että sen kaupankäyntitekniikka toimii. Ja tämä on ollut yksi keskeinen syy siihen, että täällä on puhuttu kieli keskellä suuta ja pyritty suhtautumaan varsin rauhallisesti näihin vihjauksiin siitä, että Suomen prosessi voisi edetä nopeasti. Ruotsissa on oltu huolissaan siitä, että jos Suomi nyt hyväksyttäisiin jäseneksi ja Ruotsi jäisi toistaiseksi odottamaan, niin se saattaisi entisestään mutkistaa Ruotsin omaa jäsenyysprosessia. Ja tämä järkeily perustuu siihen, että silloin osa Turkkiin tällä hetkellä Naton suunnalta kohdistuvasta paineesta poistuisi ja Turkilla olisi ikään kuin enemmän taas tilaa keskittyä ruotsalaisten kiusaamiseen. Mutta on esitetty myös hyvin arvovaltaisilta tahoilta sellainen analyysi, että Suomi voisi todennäköisesti edistää Ruotsin jäsenyysprosessia paljon tehokkaammin Naton jäsenenä kuin jäämällä pelkästään solidaarisuussyistä porstuaan Ruotsin kanssa odottamaan. Mitä perusteita tälle on? No se, että Naton jäsenellä on tietenkin huomattavan paljon enemmän sanomista siihen, minkälaisia konsensuspäätöksiä NATO muodostaa. Kyllä tämä nyt varmaan on ihan arkijärjelläkin ymmärrettävissä, että Naton ulkopuolelta on paljon vaikeampi vaikuttaa NATO-maiden toimintaan kuin Naton sisäpuolelta. Sama taitaa päteä myös EU-jäsenyyteen, mutta tästä kun sanoitte, että on mahdollista, että Turkki pyrkii korottamaan Suomenkin jäsenyyden hintaa, niin kuka sen hinnan maksaa? Mitä tarkoitat? No kun sanoitte, että on mahdollista, että Turkki pyrkii käyttämään tätä uutta pelitilannetta hyväkseen ja että se ehkä pyrkii nostamaan Suomen jäsenyyden hintaa, oli se nyt mikä hyvänsä, niin kenen maksettavaksi se hinta tulee? Suomalaisten, yhdysvaltalaisten, kenen? No vaikea tuohon on antaa täsmällistä vastausta, mutta kyllä tämä kaupankäynti
tekniikka näyttää perustuvan siihen, että pyritään lypsämään. Ja sitten jos nähdään, että lypsäminen toimii ja saadaan pala kerrallaan niitä asioita, joita halutaan, niin ei oikeastaan ole siinä tilanteessa rationaalista lopettaa sitä lypsämistä hyväksymällä jäsenmaiden hakemuksia, vaan pikemminkin on rationaalinen motiivi jatkaa sitä. Miten Suomi voi toimia niin, että lypsäminen ei jatkuisi? No minun mielestäni, ja tämä näkemys varmasti jaetaan valtionjohdossa aika yleisesti, on se, että Suomen tulee toteuttaa se, mihin Suomi on sitoutunut esimerkiksi tässä niin sanotussa trilateraalipöytäkirjassa, joka laadittiin Suomen, Turkin ja Ruotsin välillä viime vuonna. Ja kaikkien Turkistakin tulleiden indikaatioiden mukaan Suomi on täyttänyt sen, mitä Suomi on luvannut tehdä. Suomen ei toisin sanoen pidä ryhtyä kovin innokkaasti tarjoamaan mitään sellaista, mihin Suomi ei ole sitoutunut. Tämä riittää, mihin olemme nyt sitoutuneet. No, minä näkisin, että meillä ei nyt ole kovin paljon enää neuvoteltavaa turkkilaisten kanssa, eikä meidän pidä lähteä sellaiseen mielenkielin olemiseen, että pohditaan, mikä voisi vielä miellyttää turkkilaisia ja tarjota sitten sitä, koska se tie luultavasti muodostuisi sitten aika pitkäksi ja loputtomaksi. No, tässä viitattiin jo siihen, että miten Suomen pitäisi toimia siinä tilanteessa, että Turkki ratifioisi Suomen NATO-jäsenyyden, mutta ei Ruotsin NATO-jäsenyyttä. Ja siihen Sauli Niinistö, presidentti, sanoi, että Suomi ei tahdo eikä voi hakemustaan takaisin vetää. Miten te tätä tulkitsette? No ei se kovin monitulkintainen ole, mutta se vastaa hyvin sitä, mikä on asian valtiosääntöoikeudellinen aspekti. Ja tämän tasavallan presidentti on tehnyt hyvin selväksi muun muassa valiokunnan ja presidentin välisissä keskusteluissa. Hän kokee, että hänellä ei ole perustuslain antamaa mandaattia jäädä istumaan liittymisasiakirjojen päälle siinä vaiheessa, kun eduskunta on hyväksynyt lain ja presidentti on sen allekirjoittanut. Tätä hän varmaankin tarkoittaa. Ja ehkä siinä on myös sitten ihan poliittinen kannanotto siitä, että Suomen liittyminen NATOon palvelee joka tapauksessa Suomen omaa kansallista turvallisuutta ja Euroopan turvallisuutta riippumatta siitä, liittyykö Ruotsi NATOon samanaikaisesti vai ei. Tässä ehkä pätee se viisaus, että paras on usein hyvän pahin vihollinen. Kaikki ovat samaa mieltä siitä, että paras vaihtoehto olisi, jos Suomi ja Ruotsi liittyisivät NATOon samanaikaisesti, mutta jos tämä ei toteudu, niin silloin pitää pohtia, mikä olisi toiseksi paras vaihtoehto. Ja oman näkemykseni ja tulkintani mukaan toiseksi paras vaihtoehto ei todellakaan ole se, että Suomi jää yhdessä Ruotsin kanssa NATOn ulkopuolelle. Aivan. No, tähän itse prosessiin, siis johtamanne eduskunnan ulkoasiainvaliokunta jätti mietintönsä eilen. Se menee eduskunnan suureen saliin, siitä äänestetään. Se menee hyvin todennäköisesti, voi sanoa varmasti läpi. Sitten presidentillä on 3 kuukautta aikaa joko vahvistaa laki Suomen NATO-jäsenyydestä tai palauttaa se eduskuntaan. Tässä on 3 kuukautta aikaa. Onko tämä se aika, ikään kuin, jonka Suomi voi ikään kuin odottaa Naton tai Turkin ratifiointia myös Ruotsin suhteen, vai onko syytä ratifioida, vahvistaa se laki heti vaan Suomessa? Presidentille ohjeita tässä nyt pyydän. No, presidentti on ollut hyvin hienovarainen siinä, että hän ei ole tämän prosessin aikana kertaakaan lähtenyt ohjeistamaan eduskuntaa, eikä hänen pidäkään sitä tehdä. Ja minä vastaan tähän kohteliaisuuteen olemalla neuvomatta presidenttiä siitä, että kuinka hänen tulisi toimia. Mutta olen saanut sen käsityksen tasavallan presidentin puheesta, että vaikka hänellä on periaatteessa mahdollisuus käyttää 3 kuukautta lain allekirjoittamiseen ja vahvistamiseen, ja hänellä periaatteessa on mahdollisuus olla allekirjoittamatta sitä, jolloin se palautuu eduskuntaan, niin hän ei aio poliittisin perustein tehdä kumpaakaan. Hän kokee, että hänellä on velvollisuus allekirjoittaa eduskunnan säätämä laki
jos ei laissa ole jotain sellaista teknisluonteista estettä, joka edellyttäisi sen käsittelemistä uudelleen. Eikä hänellä omasta mielestään ole mahdollisuutta olla panematta täytäntöön eduskunnan säätämää ja hänen itsensä allekirjoittamaa lakia. Näin kai toimii demokratia. No niin, siitä voimme päätellä, että todennäköisesti sitten Suomessa ratifioidaan tämä NATO-jäsenyyslaki ennen kuin me olemme niin kuin Naton jäseniä. Onko tämä poikkeuksellista, tämmöinen ennakoiva lainsäädäntö? Ei se ole poikkeuksellista. Ymmärtääkseni osa Naton nykyisistä jäsenmaista, esimerkiksi viimeisenä liittynyt Pohjois-Makedonia, jos en nyt ihan väärin muista, on toiminut vastaavalla tavalla ja hoitanut tämän oman kansallisen relevantin lainsäädäntöprosessinsa valmiiksi ennen kuin jäsenyys on ratifioitu kaikissa jäsenmaissa. Tämä ei siinä mielessä ole poikkeuksellista. Se, että onko tämä Suomen oman historian näkökulmasta poikkeuksellista, sitä on hiukan vaikea sanoa, koska NATO-jäsenyyspäätös on täysin poikkeuksellinen päätös. Meillä ei oikein ole sellaisia tapauksia omassa historiassamme, joihin voitaisiin viitata ja joita voitaisiin käyttää vertailukohtana. Se on totta. Haemme Naton jäseniksi nyt ensimmäistä kertaa. Tässä on vielä Unkarikin prosessissa kesken. Mitä me odotamme Unkarilta? Milloin he ratifioivat NATO-jäsenyytemme? No, minun saamani tiedon mukaan Unkari on luvannut aloittaa ratifiointiprosessin helmikuun lopussa, muistaakseni helmikuun viimeisenä päivänä. Ja sieltä päin on kuulunut, että tämä ratifiointiprosessi voisi kestää useita viikkoja, tai kestäisi useita viikkoja, ehkä kuukauden, jopa vähän sen yli. Nyt on kyllä viimeisen puolen vuoden aikana nähty, tai ainakin olemme olleet näkevinämme, että Unkari ei aina ole toiminut näissä asioissa niin kuin me olemme ymmärtäneet heidän aikoneen toimia. Joten nähtäväksi jää, mutta me nyt tietysti lähtökohtaisesti luotamme siihen, että tuleva liittolaismaa toimii niin kuin se on ilmoittanut toimivansa. Onko teillä tästä jotain? Käyttekö keskusteluja esimerkiksi Fidesin kanssa? Eikö se ole perussuomalaisten veljespuolue? Te olette ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja. Voisiko sinne vaikuttaa tässä ominaisuudessa? No, tämä on jonkinlainen väärinkäsitys. Fidesz ei ole koskaan ollut perussuomalaisten veljespuolue. Se oli kyllä vuosikymmeniä esimerkiksi kokoomuksen veljespuolue. Että ehkä siellä osattaisiin paremmin vastata näihin kysymyksiin. Mutta voisiko Fidesziin kuitenkin yrittää vaikuttaa eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan paikalta? No meillä ulkoministeriö on ymmärtääkseni jatkuvasti yhteydessä erilaisilla foorumeilla myös unkarilaisten kanssa. Että Unkari ei ole missään vaiheessa esittänyt Suomelle mitään toiveita eikä vaatimuksia. Ei ole tavallaan mitään sellaista, mitä Suomi voisi tämän prosessin osalta tehdä. Ja meille on hyvin epäselvää se, että miksi Unkarilla on kestänyt näin kauan tämän ratifiointiasian kanssa. No nyt useinhan kyllä muistutetaan siitä, että vaikka ehkä kärsimättömyys Suomessa ja Ruotsissa kasvaa, niin tyypillisesti NATOon liittymisprosessit ovat kestäneet paljon pidempään kuin tämä Suomen ja Ruotsin oma jäsenyyspolku tähän mennessä. Mutta ei tämä muuta sitä tosiasiaa, että 28 jäsenmaata ratifioi Suomen ja Ruotsin jäsenyyden hyvin nopeasti, jolloin tietysti herää kysymys, että mistä kenkä puristaa näiden kahden jäljellä olevan maan kanssa. Turkin suhteen meillä on jotakin aavistuksia ja Turkista on esitetty toiveita ja vaatimuksia, mutta Unkarista ei oikeastaan ole kuulunut mitään. Siellä on vedottu parlamentin ja hallituksen kiireisiin aikatauluihin. Siinä suhteessa olemme matkustajia. Jätetään nyt tämä NATO-jäsenyysasia hautumaan, muuta emme voi.
Mennään sinne Münchenin turvallisuuskokoukseen, joka on edelleen koolla. Presidentti Sauli Niinistö pohti eilen koko maailmanjärjestyksen muutosta. Näin ehkä vähän pahemman pilven, joka tarkoittaa sitä, että jos maailma on tässä jakautumassa kahtia ja hyvin voimakkain tuntemuksin, vastakohtaisin tuntemuksin kahtia, niin se tietysti horjuttaa meidän kaikkien koko maapallon tilannetta, kaikkien ihmisten osalta. Ja kun me nyt olemme nähneet esimerkiksi tällä hetkellä Iranin presidentti Raisi taitaa olla vieläkin Kiinan vierailulla. Venäjältä kuuluu puheita, miten rakennetaan suhteita tiettyihin maihin. Niin kyllä tässä tällainen vaara liikkuu. Niin, presidentti puhuu maailman jakautumisesta. Minkälainen vedenjakaja Ukrainan sota on tässä asiassa? No kyllä Ukrainan sodan myötä, paitsi että länsimaat ovat löytäneet toisensa ja ehkä itsensä, niin kyllä myös erilaiset autoritääriset valtiot, voisi sanoa rumasti jopa roistovaltiot, ovat löytäneet toisensa. Ja tähän liittyykin suuri vaara ja juuri tämän vuoksi länsimaiden pitäisi ottaa Ukrainan tukeminen sodassa vielä nykyistäkin vakavammin. Häviäjällä ei ole useinkaan ystäviä, etenkään voimaa kunnioittavien tyrannien keskuudessa. Jos Venäjä saavuttaa tässä sodassa sellaisen tuloksen, jonka se itse voi tulkita voitoksi ja joka tulkitaan autoritaarisissa valtioissa voitoksi, niin Venäjän asema maailmassa on sen jälkeen paljon vahvempi. Ja Venäjän edustaman sillä maailmanjärjestysmallilla, jota Venäjä edustaa, jota Venäjä ajaa, on huomattavan paljon vahvempi asema maailmassa. Se tekee maailmasta huonomman ja vaarallisemman paikan. Ja tämä on keskeinen syy siihen meidän oman turvallisuutemme lisäksi ja Ukrainaa kohtaan tunnetun solidaarisuuden lisäksi siihen, että meidän on tehtävä kaikkemme, jotta Venäjä ei voita tätä sotaa. Miten te arvioitte lännen valmiutta luovuttaa entistä raskaampaa aseistusta Ukrainaan? Valmius kasvaa kaiken aikaa. Tässä on jatkuvasti ylitetty sekä Venäjän asettamia punaisia viivoja että rikottu länsimaiden itse itselleen asettamia henkisiä kahleita ja tabuja. Mutta olen toistanut tätä nyt vuoden ajan. Olisi parempi tehdä radikaaleja päätöksiä nopeasti, koska ne joudutaan kuitenkin tekemään. Ja mitä myöhemmin ne tehdään, mitä hitaammin ne tehdään, sitä enemmän veri vuotaa. Mitä ovat radikaalit ratkaisut tai päätökset? Antaa Ukrainalle kaikki se raskas aseistus, jota Ukraina tarvitsee ja jota länsimaista löytyy, ja olla pohtimatta sellaista Venäjän luomaa eskalaationarratiivia, että jos teette tämän ja tämän, jos annatte Ukrainalle tätä tai tuota, niin se johtaa 3. maailmansotaan ja tekee Natosta tämän sodan osapuolen. Yleisö kysyy, että miten te näette tai mitä ajattelette Venäjän ydinasepelotteesta? No tietenkin meidän pitää lähteä siitä, että kukaan ei tule käyttämään ydinasetta missään konfliktissa. Ydinaseet olivat sota-ase 1940-luvulla. Silloin ne olivat vain erittäin suuria pommeja, mutta niistä on tietysti sen jälkeen tullut jotakin aivan muuta. Niitä ei ole tarkoitettu sodankäyntiin. Kukaan ei tule niitä käyttämään, koska kaikki tietävät, mitä siitä seuraisi. Ja senpä takia meidän olisi syytä sivuuttaa Venäjän suorat tai epäsuorat vihjaukset ydinaseiden käytöstä tai uhkailut ydinaseiden käytöllä. Ukraina on vaatinut länneltä sotatalouteen siirtymistä. Mitä se tarkoittaa? No, tällä hetkellä me elämme Ukrainan tukemisen suhteen sellaisessa nollasummataloudessa, jossa me joudumme pohtimaan sitä, että mitä meillä on varastoissamme. Tällä hetkellähän apu muodostuu siitä, mitä me pystymme länsimaissa etsimään omista hyvin niukoista varastoistamme, kuten on osoittautunut. Toisin sanoen meillä tuotanto ei lainkaan vastaa sitä, mitä tarvitaan. Käsitys siitä, minkälaista on
tämän ajan sodankäynti on muuttunut hyvin radikaalisti. Se ei olekaan nopea salamasota, joka on muutamissa viikoissa ohitse, vaan se voi olla vuosia kestävä kulutussota, jossa tarvittavat materiaalimäärät ovat täysin käsittämättömiä. Yhdysvallat on ainoa länsimaa, joka pystyy rauhan aikana pitämään yllä tarvittavaa tai edes sinne päin olevaa tuotantokapasiteettia, mutta kyllä tämä tilanne on Länsi-Euroopassa surkea. Meillä usein puhutaan kalustosta, että se on riittämätöntä, mutta ei Euroopassa ole tällä hetkellä kapasiteettia tuottaa edes ampumatarvikkeita riittävästi. Miten valtioiden pitäisi reagoida? Mitä ne voivat tehdä? No, sotataloutta, riittävää tuotantoa ei ilman julkista rahaa saada pystyyn, koska ei yksinkertaisesti normaaliaikoina ole sellaisia markkinoita, että kaupallisesti toimivien yritysten kannattaisi ylläpitää sellaisia tuotantolinjoja ja sellaista tuotantokapasiteettia, jota taas sitten tällaisissa tilanteissa tarvittaisiin. Esimerkiksi EUn yhteisiä varoja pitäisi käyttää paitsi Ukrainan suoraan tukemiseen, niin myös oman puolustusteollisuuden saattamiseen sotajalalle, näin voidaan sanoa. Voidaanko tässä asiassa lisätä EUn yhteisvastuuta? No täytyy aina muistaa, kun mä ymmärrän tämän, mihin tällä pyritään tällä kysymyksellä, mutta haluan tässäkin tilanteessa taas korostaa, että EU on ollut ehkä se länsimaiden heikko lenkki, jos puhutaan Ukrainalle annettavasta tuesta. Yhdysvallat tekee enemmän kuin koko Eurooppa yhteensä, Britannia tekee enemmän kuin EU yhteensä. Että kyllä tässä on peiliin katsomisen paikka, mutta jos EU tarjoaa työkaluja siihen, että pystyttäisiin koordinoimaan materiaalin tuotantoa niin, että kaikki eivät yritä tehdä samaa asiaa, se, että tämä tapahtuisi tehokkaasti ja muistaen se, että meillä on yhteisiä turvallisuusintressejä, niin kaikin mokomin. Eli yhteisvastuutako voisi lisätä Ukrainan auttamisen nimissä EU:ssa? Tässä on kyse meidän kaikkien hyvin konkreettisesta ja fyysisestä turvallisuudestamme. Tämä on se, mitä ukrainalaisetkin omissa puheenvuoroissaan korostavat, ja tämä on jotain, mikä ehkä kasvavassa määrin ymmärretään länsimaissa, mutta ei kenties vieläkään aivan riittävästi. Oletteko te valmiita korottamaan suomalaisten puolustusmäärärahoja tai suomalaisten Ukrainan auttamista myös siinä tapauksessa, että se on pois julkisista palveluista? No oikeastaan sama pätee siihen, että kuinka paljon Suomi voi toimittaa sotamateriaalia Ukrainaan, joka on väistämättä pois meidän omasta puolustuskyvystämme. Tässä pitää tunnistaa se, että Ukrainassa on kyse myös meidän omista turvallisuusintresseistämme. On meidän itsekkäissä intresseissämme, että Venäjä häviää tämän sodan. Se on suorastaan välttämätöntä meidän omien intressimme kannalta. Mutta palatakseni tähän kysymykseen ihan kirjaimellisesti. Perussuomalaisten lähtökohta on se, että julkisia menoja pitää karsia, mutta niitä ei pidä karsia juustohöylällä. Niitä pitää karsia kohdennetusti. Meidän on pystyttävä panemaan julkiset menot tärkeysjärjestykseen, leikattava kokonaan pois turhat ja toissijaiset menot ja sen jälkeen panostettava siihen, mikä on tärkeää. Sisäinen ja ulkoinen turvallisuus ovat meidän näkemyksemme mukaan valtion ydintehtäviä ja niiden ylläpitäminen on valtion ydinvelvollisuus omia kansalaisiaan kohtaan. Niinpä. No palataan näihin aseisiin. Uskotteko, että Ukraina saa länneltä hävittäjiä tai niitä paljon puhuttuja Leopard-panssareita, joita kaikki melkein jo lupasivat lähettää, kun Saksa saatiin mukaan, sitten on ollut lipeämistä? Tästä Leopard-asiasta en valitettavasti, tai olen haluton kommentoimaan sitä, koska siitä liikkuu nyt niin paljon ristiriitaista tietoa. Joidenkin näkemysten mukaan nämä puheet takin kääntymisestä ovat uutisankkoja. En tiedä, mikä on totuus. Se varmasti nähdään aivan tulevina viikkoina. Kyllä minä uskon, että loppujen lopuksi tankit saadaan Ukrainaan. Loppujen lopuksi Ukrainalle annetaan hävittäjiä. Mutta tässä palataan siihen, mistä hetki sitten juuri puhuimme, että henkinen laiva kääntyy hiukan liian hitaasti. Olisi hyvä ottaa lusikka kauniiseen käteen ja toimittaa Ukrainalle se apu,
joka sinne joka tapauksessa toimitetaan, kun poliittinen paine käy riittävän suureksi. Tässä on se tilanne, että Ukrainassa kaatuneet sotilaat eivät ole spekulatiivisia numeroita, he ovat todellisia ihmisiä. Tekin olette ollut Ukrainassa töissä aikoinaan, niin oletteko te menettänyt sodassa ystäviänne? No on ihmisiä, joista en ole kuullut pitkään aikaan, mutta välttäisin keskustelun viemistä henkilökohtaiselle tasolle. En pidä sitä niinkään mielenkiintoisena. Siellä kuolee suuria määriä ihmisiä joka päivä ja ukrainalaiset valitettavasti maksavat verellään sen epäröidyn ja viivyttelyn, jota länsimaissa harrastetaan. Sota on nyt kestänyt lähes vuoden ja tappiot ovat valtavia molemmin puolin. Minkälainen on näkymä sodan jatkosta? Kyllä lienee selvää se, että Venäjällä ei ole sellaista sotaväsymystä, jota nähtiin esimerkiksi ensimmäisen maailmansodan loppupuolella, joka johtaisi sitten Venäjällä johonkin sisäiseen kaaukseen tai kansannousuun. Pikemminkin siellä on vajottu sellaiseen perivenäläiseen kollektiiviseen uhrimentaliteettiin tai uhriasentoon, jossa koetaan, että koko maailma käy epäoikeudenmukaista taloudellista ja muuta sotaa Venäjää vastaan. En näe juurikaan toivoa Venäjän sisäisen kehityksen suhteen. Venäjä pystyy myös materiaalin ja henkilöstön puolesta jatkamaan tällaista, voisi sanoa matalan intensiteetin kulutussotaa hyvinkin pitkään. Venäjällä toisin kuin länsimaissa on varastoitu toisesta maailmansodasta lähtien kaikki luoliin ja vuorten sisään, ja kyllä siellä riittää kalustoa. Ja tämä on yksi syy siihen, että meidän pitäisi pohtia oman Ukrainalle annettavan apumme taloudellis-tuotannolliset perusteet aivan uudestaan, koska täältä loppuvat varastot ennemmin tai myöhemmin. Ja monesta paikasta Venäjä näitä vanhentuneita aseita käyttöön, jos ne on ja kun ne ovat kyllä, ja niitä tuodaankin maaneet pitkään käyttämättöminä? Niin kuin Stalin sanoi aikanaan, niin määrässä on aivan omanlaistaan laatua. Venäjällä määrä on laatua, ja kyllähän määrä on laatua. Se aseistus, jota Venäjä käyttää, on jatkuvasti vanhempaa, se on jatkuvasti heikkokuntoisempaa, mutta se on täysin riittävää esimerkiksi kaupunkien pommittamiseen. Sillä saa tuhoa aikaan. Katsotaan kuitenkin eteenpäin. Viimeinen kysymys. Miten perussuomalaisten tai teidän ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan mielestä Ukrainan jälleenrakennus aikanaan pitäisi rahoittaa? No tietenkin jälleenrakennukseen liittyy aina myös se investointiaspekti. Siellä on sen jälkeen valtavat rahat liikkeellä, ja kyllähän Euroopan olisi syytä olla tarkkana siinä, että siellä ei ole sitten, sanotaan poliittisesti epätoivottavia investoreita liikkeellä. Oligarkkeja tai korruptiota? Ehkä sitä ja sitten jopa ulkoisia toimijoita, haluamatta nyt mainita Kiinaa nimeltä, niin jos verrataan vaikkapa Kiinan taloudelliseen aktiviteettiin Afrikassa tällä hetkellä, niin sillä on sitten poliittinen hintansa jos luovutetaan ikään kuin infrastruktuurimarkkinat tällaisille toimijoille. Mielestäni ensisijaisesti meidän pitää nyt luoda jonkinlainen laillinen selkänoja sille, että Venäjän valtion ja valtiota lähellä olevien yksilöiden länsimaissa jäädytetyt varat voidaan takavarikoida ja käyttää tällaisiin tarkoituksiin. Se on oikeus ja kohtuus, ja se on myös rahallisesti täysin välttämätöntä. Sillä ainakin päästään alkuun, jos näin toimitaan, ja se on mahdollista. Kiitos haastattelusta eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho, ja kaikille katsojille, kuuntelijoille paljon kiitos seurasta. Oikein hyvää viikonloppua ihan kaikille.